No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille, se on sulla tänään nyt. Tällä kertaa aloittaisi aivan uutta läpipoluta ja tällä kertaa aloittaisi Rayman 3 HD. Ja miksi Rayman 3 HD? No, enpä tiedä. Mä innostuin tästä pelistä niin kauheasti, koska mä oon oikeastaan tämän pelin musiikkia kuunnellut aika paljon. Nää on aika hyviä. Ja niin, ja sen voisin sanoa, että Rayman kuuluu yksi mun lempelisarjoihin. Aika lemppareita on. Ja aikoinaan, kun mä Avermedia 1 ostin, niin mä tästä tein pari jaksoa läpipeluta, mutta mä ikinä julkaissut niitä. Ne ei ollut kovin hyvälaatuisia ja tälleen. Ja sitten niin, mitä muuta vois sanoa. No Pleikka 2. Tää oli Rayman 3 Hoodlum Havoc. Nyt tää on niinku HD-versio siitä. Ja yksi ainoa myös ero on se, että siinä ei oo semmoista Mother-biisiä. Se oli kova rockibiisi, sitä ei oo tässä HD-versiossa. Se oli kovaa, kun se oli siinä siinä Pleikka 2 versiossa. No okei, itse asiassa mä en oo varma, onko se tässä, koska mä en oo tainnut... Onko mä tää HD:tä ikinä pelannut läpi? Mun mielestä se jäi kesken, kun... Ei kun oon mä tainnut. Mä en muista vaan. Mutta joo, eiköhän aloittaa Rayman 3 HD. Tää on suunnilleen 5-10 tunnin peli ja sanoo, että tarina on sellainen, mitä kannattaa seurata. Se tarina on siis tää, että itken joka kerta. Tässä me laitetaan suolu. Oho, se kato just sopi. Joo, mä oon hiljaa tämän tarinajaja. Kuunnelkaamme ja keskittykäämme tähän tarinaan. Rayman 3 HD. No niin, eli jos ymmärsitte, niin tämmönen pahis musta kärpänen tavallaan pääsi jostain syystä valloilleen ja hän pelästytti näitä punaisia rauhassa olevia niin kuin tämmösiä hyviskärpäsiä pelästytti ja näistä tuli sitten myöskin pahiksi. How original of them.
Grab those red things, okay? Totta kai. Eli pahiskärpänen pääsi valloille ja teki tämmösiä sen apulaisistakin tämmösiä vihollisia lisää. Hoodlumeita, kun nää oikein nimitys näillä on sitten. En tiedä onko. Parachute not included. Tässä voi X painaa. Tää liutaan menemään. Level score 100%. Me eka levu on läpi. Next bonus leveliin 1000 points. Joo, tää oli tavallaan meidän tarinamme alun intro. Eikö ollutkin kaunis tuo alku? Kommenttia siitä. Tää jatkuu vielä. Come on, I'm kidding. Hey, I like that outfit on you. When does it come off? Don't be so touchy. Here, check out what I found. The manual. It's all in here. If you read the story, you'll find your way out. Once upon a time, there were lumps. Harmony, love, peace. Boring! Suddenly, a black lum transforms the red lums into hoodlums. The world is in great danger. Ooh, here we go. It says here that Glowbox took off with your hands. Knowing what a scaredy cat he is, he's probably hiding someplace. It's not gonna be easy to get your hands on him. Hands, no pun intended. Oh, by the way, I forgot to mention that every action wins you points. Let me demonstrate. Keep an eye on the counter. Whenever you score points, the indicator appears and you switch to combo mode. This is where things get really cool. In combo mode, your actions are worth even more points. But you gotta act fast. If your scoring stops, combo mode stops. One last thing. Points can buy you access to hidden levels, so try to score big! This manual looks like a blast. Kädetkin vie, Glowbox vie meidän kädet, niin meillä on nyt jalat. Näin alkuunsa vaan. Wowie. Now that's what I call info. And here, it tells you to hit the shoot button when you want to attack. Siitä vähän komboa. You guys get paid to write this junk. Meillä tässä on perusäkset ja neliöt. Tää näyttää tämmösiä punaisia maaleita, näihin lyöt. Ja kolmio muistaakseni se tuo niinku tällaisen kameran. Mitä tarvitaan tiettyyn tarkoitukseen, sen näytän tässä myöhemmin. Rakastavasti. Hei. 300 years goes. Noniin, tuolla on varmaan nää kaikki hoidettu. Ikävä kun käsiä. No kiitos. Niin sinäkin. Siitä vähän komboja. Itse asiassa täällä ekassa paikassa taisi olla sellainen henkilö, mitä mä etsin. Muistaakseni. Tai se mitä mä meinasin. Oho, piilotettu timantti. Joo. Make a chopper of your hair. Huh, sounds like someone's been eating paint chips again. Hetkonen, tuliko tässä kohta se juttu? Bravo, Rayman. Joo. Eiku. Missä se on? Answer me. Seköhän se oli. Tuossa. Ei. Siis tällä kolmella niinku on tarkoitus tässä spottailla semmosia sinisiä hyönteisiä, mitkä on taas sitten aina 500 pistettä muistaakseni. No, niitä nyt ei tultu etsimään vaan. Fair Council. Hei, mikä se täällä on?
Duh. Please. Who's responsible for this garbage? Who's there? What's there? Is someone there? Anyone? Käy Globax siellä. Sounds like Globox. Leave me alone! Get away from me! Ui, Show that now. no moro Globax. Say, got room for a third? Mitäs sieltä tulee? Oi joma. Saatiinko me? Kädet! Oh, kädet unlocked. Ja tässä vaiheessa peliä tulisi droppi, mutta mä oon vetänyt jo mun pääkäyttöllä tän läpi. Eli perus 4:kin tällä Raymondilla on tämmönen perus lyöntiukkeli. Ei! Hitto, tää meni väärin. Noin. Ois pitänyt tuo eka lyödä, sit hakee no timantit sitten tuolta. Hirvetä kompea. Haluatko tietää yhden jutun? Aikoinaan kun mä tätä ensimmäisiä kertoja pelailin, niin tässä näette tuon. Mä luulin, että se on niinku semmonen, että sinne kuolee. Se on tyyli joku iso lampi, mutta sitten mulle selvisi, että onkin vaan tämmönen peilaa tälleen, että se voi kävellä. Ja vähän vettä. Että ja tästä tapahtuu. Ylös täysillä. Ready. What I tell ya? Here come the thugs again. Tuksit tulee. Took life. Vicky, they're raiding the Fairy Council. Enough is enough. Oh I was told that shit. after Rayman 2, I'd be cast as a tormented artist who falls for a girl with great big eyes. And here I am, still playing a sidekick in a low-budget flick. Yeesh. Ahaa. Nytkin tajuaa vasta näitä ton hauskoja kommentteja ennen oikein. Oli vaan silleen mitä sä sanot? 91. 4 tähteä, 4/5. New bones level unlocked. Mutta joo, eiköhän tähän kohtaus olisi hyvä lopettaa meidän ensimmäinen jakso. Ensimmäinen jakso ja seuraavalla kerralla jatkaa tästä lisää. Ja täällä on se ötökkö itse asiassa, mistä mä puhuin tuolla. Sitä voi tästä spotata, mutta joo, ensi jaksossa lisää Rayman 3 Hoodlum Havoc, tai no, Rayman 3 HD:ta. Ja katsotaan miten meidän jännittävä tarina etenee. Nythän tää on ollut ihan jees, vai mitä? Muistakaa tykätä, jos pidätte kommentoida, koska tilatkaa nyt tapahtumat ensimmäisen seuraan kertaan. Morjesta moi!